Hei Jukka. Moi. Tervetuloa Inton studioon. Me seisotaan nyt tässä Inton mission äärellä. Mitä tämä sulle ja sun työhön merkkaa? No kyllä se merkkaa kaikkea, että jos nyt vaatimattomasti aloittaa, niin mehän ollaan Suomen paras paikka yrityksille, mutta se työ, mitä me tehdään, niin se on kyllä tosi kovaa työtä. Että joka päivä me muistetaan tämä ja me tehdään töitä niiden yritysten kanssa ja niiden yritysten puolesta. Meillä on Suomen parhaat työntekijät, mutta meillä on myös Suomen parhaat asiakkaat. Okei, tästä on hyvä jatkaa. Mennään istumaan. No hei, tämä missio mielessämme, yksi meidän tärkeimmistä tehtävistä on yritysten houkutteleminen Seinäjoelle ja Seinäjoen markkinoiminen yritysten sijoittumispaikkana. Miten tätä työtä käytännössä tehdään? No me tehdään sitä aika monella tavalla ja tehty tosi pitkään, että meillä on muotoutunut siinä ehkä meille semmoinen omanlainen malli, mutta noin niin kuin lyhyesti sanottuna me halutaan jututtaa yrityksiä, jotka kasvaa ja jotka me nähdään, että niille olisi hyötyä siitä, että ne tavalla tai toisella joko niillä on lokaatio Seinäjoella taikka tekee yhteistyötä meidän alueyritysten kanssa. Ja se tarkoittaa sitä, että me koitetaan tunnistaa ne yritykset ja päästä juttu sille ja sitten kerrotaan. Tavallaan se on myymistä. Me myydään niin kuin Seinäjokea. Mutta sitten toinen puoli asialle on tietysti se, että ne yritykset on myös suoraan meihin yhteydessä. Eli Seinäjoen maine on ikään kuin kiirinyt ja tuote myy itsekin itteensä. Ja sitä kautta me saadaan hyviä kontakteja ja autetaan yrityksiä sitten sijoittumaan tänne meille. No minkä mittaisia on nämä prosessit? Voiko sanoa, kauanko kestää siitä, kun sinä soitat ensimmäisen kerran niin, että yrityksellä on osoite Seinäjoella? No joo, ei voi sanoa, mutta me voidaan arvioida. Eli käytännössä ehkä lyhimmät, puhutaan ehkä vuodesta, pisimmät varmaan ne, mitä on aloitettu aikanaan, esimerkiksi silloin kun me on aloitettu 2015, niistä on osa vieläkin kesken ja osa varmaan jää kesken, mutta osa toteutuu, että pitkiä juttuja. Ja kysymyshän on siitä, että miten sen yrityksen elinkaareen tai vaiheisiin tai kasvuun tai kaikkeen siihen, niin miten ne vaan osuu. Että sehän voi olla, että se hetki tulee heti ensi vuonna tai sitten se voi olla, että se tulee 10 vuoden päästä. Mutta se meidän tavoitehan onkin se, että me ikään kuin jätetään itsestämme muistijälki, että Seinäjoki on hyvä paikka yrityksille ja että me oltaisiin sillä hetkellä, kun se yritys pohtii vaikka läntistä Suomea, niin me oltaisiin sitten siellä mielessä ja oltaisiin sitten mukana siinä kisassa. No mikä yrityksiä kiinnostaa tai puhuttaa eniten, kun tästä sijoittumisesta toiselle paikkakunnalle tai laajentamisesta aletaan puhua? No kyllähän ne on ne ihan realiteetit sitten siinä yrityksen toiminnan ja kasvun kannalta, eli näinä aikoina tietenkin työvoima on yksi kysymys, että onko teillä tekijöitä, minkälaisia tekijöitä, millaiset koulut teillä on, minkälaisia sieltä osaajia sieltä valmistuu, millaisia yrityksiä täällä on. Se vaikuttaa tosi paljon. Yritykset harvoin haluaa olla ihan yksin niin kuin oman toimialansa tekijänä. Löytyykö kumppaneita, löytyykö logistiikkaa, löytyykö verkostoja, millainen on kaupunki. Se vaikuttaa tietysti, että minkämoinen Seinäjoki on ylipäätään, että onko tämä semmoinen paikka, mihin kannattaa investoida. No mitkä on sun mielestä Seinäjoen parhaat valtit sitten tässä myyntityössä? No joo, kyllä tietenkin se Seinäjokihan on ollut aina kasvukaupunki. Meillä ei ole siis yhtäkään miinusvuotta, ei yhtäkään, joka on tosi harvinaista. Ja se on vaan semmoinen, joka niin kuin puhuu tietysti puolesta, että me ollaan kasvukaupunki. Ja tavallaan me ollaan koko omessa paljon suurempikin kaupunki, 65 000 asukasta, mutta täällä tapahtuu koko ajan. Täällä on tosi niin kuin kova pöhinä, yritykset sen tekee, että meillä on tosi aktiivisia yrityksiä, jotka luottaa tähän alueeseen, investoi tänne ja tuottaa tälle alueelle sitä lisäarvoa, joka myös on näille, jotka pohtii sitä sijoittumista, niin tosi tärkeä juttu. No sitten nämä verkostot. Meille on sanottu, niin kuin monet yritykset, jotka tänne sijoittuu, että he saa täältä niin kuin hyvin apua. Että yritykset suhtautuu tosi avoimesti siihen, että jaha, nyt tuli joku uusi,
että mitäs me voitaisiin teitä auttaa. Että tavallaan hakeudutaan heti siihen malliin. Että joskus ennen kuuli sanottavat, että pohjalaiset on itsellisiä, eikä niiden kanssa voi tehdä yhteistyötä, mutta ei pidä paikkaansa enää nykyään, vaan yritykset on tosi avoimia ja halukkaita tekemään yhteistyötä. Se on opittu, että yhdessä pärjätään paljon paremmin. Ja yksi asia, mikä meillä on iso vahvuus, on myös sijainti, vaikka tietysti kaikki niin sanoo, mutta päärata menee meillä kaupungin keskustan läpi. Ja on tavallaan tämmöinen sykkivä valtimo ja junamatka Tampereelle nopeimmilla alle tunti. Me ollaan tavallaan samaa työssäkäyntialuetta esimerkiksi Tampereen kanssa. Oulu-Helsinki, molemmat on yhtä kaukana junalla. Ja myös niin kuin logistiikan kannalta niin tämä meidän sijainti on tosi hyvä. Että täällä toimii, voisi sanoa varmaan, kaikki Suomen merkittävimmät logistiikkafirmat ja myös näitä paikallisia, tosi nopeita ja hyviä logistiikkatoimijoita. Joo. No, onko jotain haasteita? Ainahan niitä on. Mielellään tietysti oltaisiin vaikka Pariisin kokoinen kaupunki tai joku tällainen. Että totta kai tämä koko tekee niin kuin osaltaan haasteita ja tietenkin myös sitten se sijainti. Mielellään oltaisiin vaikka Helsingin tai Tampereen kyljessä, jotka on isoja kaupunkeja. Totta kai sillä olisi iso vaikutus ja merkitys. Mutta hämmästyttävän hyvin todellakin niin kuin tämän kokoiseksi kaupungiksi, niin tämä meidän vetovoima kyllä toimii. Ja meidäthän on valittu monta kertaa Suomen parhaaksi yrityskaupungiksi tai alueeksi. Ja kyllä siinä tietysti on se peruste, että täällä se homma niin kuin toimii helposti. Ehkä niin kuin haasteita totta kai se työvoimakysymys on ollut näinä aikoina, oikeastaan varmaan joka paikassa tietyn alan toimijoita. En tiedä, löytyykö välillä koko Suomestakaan, ja se on tietenkin yksi kysymys, ja meillä väestöpohja on tällainen, mikä se on, mutta siinäkin meitä pelastaa paljon se, että me ollaan se kasvukaupunki, ja tänne myös muutetaan, ja tänne tulee niin kuin meidän tavallaan se väestödemografi, vai mikä se on, niin se on tosi hyvän näköinen, että meillä on niin kuin tasapainoinen tämä väestö, ja meillä on paljon työikäisiä, meillä on paljon lapsia, joka tietysti luo uskoa sitten siihen, että täällä kannattaa yrittää. No niin, no sitten jos miettii nyt viime vuosia, meillä on ollut korona ja kaikkea, niin minkälaisia lukemia kuitenkin pystyt sanomaan siitä, että miten paljon yrityksiä on sitten päätynyt Seinäjoelle? No joo, tämän vuoden luku on 27 tässä vaiheessa vuotta. Ja se on tosi hyvä luku, että parhaat vuodet meillä on ollut päälle 30 ja me lasketaan vaan ne, jotka tulee maakunnan ulkopuolelta sijoittuu tänne, että me ei niin kuin sitä myyntityötäkään tehdä maakunnan sisällä, niin me ei myöskään niitä lasketa ja lasketaan vain ne, jossa me on oltu tavalla tai toisella mukana sitten siinä sen yrityksen sijoittumisessa. Ja sehän vaihtelee vuosittain, että totta kai se, että mikä on yleensä talouden näkymät, onko kasvu, miltä näyttää markkinatilanne, tämmöiset isot heilahtelut nyt ylipäänsä koko tähän maailman tilanteeseen, mitä nyt on meneillään, sotaa ja muuta, niin totta kai ne vaikuttaa, investointeja halutaan lykätä. Siellä on niin paljon sellaista epävarmuustekijää, inflaatiot, korot. Ja varmaan työvoimakysymyskin ja ylipäänsä markkina, vetääkö markkinat ja miltä se näyttää se yrityksen, vaikkapa nyt just joku tavaroiden saatavuus tai muu, niin kaikki se, että vaihtelu on tosi suurta, mutta koko ajan se näkyy niin kuin, että siihen suhteutettuna niin se meidän vetovoima kyllä on pysynyt nämä vuodet tosi hyvin. Kiitos Jukka. Kiitos. Mikäli haluat jatkaa keskustelua sijoittumisesta Seinäjoelle, ota ihmeessä yhteyttä Jukkaan. Ja lisätietoja löydät meidän sivulta investseinajoki.fi. Nähdään.